Betonista valetun ulkoterassin pintaan laatoitus onnistuu vallan mainiosti, kun tuotteiksi valitaan pakkasen kestävät laastit ja laatat. Betonisen terassin pinnasta hiotaan niin sanottu sementtiliima koneellisesti pois ja varminta on, jos malttaa odottaa vuoden verran ennen laatoitushommia. Enimmät betonin kutistumat ennättää tapahtua ja näin ollen pintalaatoitus pysyy ehjänä. Laajoille laattapinnoille tehdään aina liikuntasaumat. Tämän terassin kaadot oli tehty liian jyrkiksi isoille laatoille, joten se tarvitsi tasoittaa ennen varsinaista laatoitustyötä. Betonin päältä hiotaan kaikki patit ja röysteet pois, jonka jälkeen pöly poistetaan huolellisesti. Terassin betonipinta primeroidaan ennen tasoitustyötä vedellä laimennetulla lattiaprimerilla. Muista valita aina samaan tuoteperheeseen kuuluvat tasoitteet ja primerit, jotka varmasti soveltuvat keskenään. Primerin kuivuttua lattiatasoite sekoitetaan koneellisesti puhtaaseen veteen, joka on mitattu tarkoin mittakannulla. Pikatasoite levitetään teräsliipan avulla ja noin puolen tunnin päästä tasoituksesta päälle voi varovasti kävellä ja pakkelilastalla poistaa mahdolliset liipan jättämät skarvit pois. Tasoitteen kuivuttua suunnitellaan laattajako. Apuna voi käyttää ritsilankaa, jolla saa tehtyä suorat linjat laatoitukselle. Laattajaon suunnitteluun kannattaa käyttää aikaa, jotta lopputuloksesta tulee mahdollisimman hyvä. Ulkolaatoitusten kiinnitys kannattaa tehdä aina klinkkerilaastilla, jolla on hyvät pakkasenkesto-ominaisuudet sekä laastin leviävyys laatan alla on omaa luokkaansa. Lattialaatoitusten laastitartunta on oltava aina 100-prosenttinen. Laasti levitetään laastikamman avulla ja kamman piikkien pituus valitaan laatan koon mukaan. Nyrkkisääntönä onkin, että mitä isommat laatat, sitä pidemmät piikit tulee olla. Laasti kammataan vain sellaiselle alueelle, jonka ehtii laatottaa noin 20-30 minuutin aikana, mutta sääolosuhteet vaikuttavat aina laastin avoimeen aikaan. Isoille laatoille tehdään myös niin sanottu takasively, eli laastia levitetään myös laatan takapintaan. Aurinkoisella kelillä kannattaa terassin ympärille virittää pressut varjoksi, jotta laasti ei pääse kuivamaan liian nopeasti. Laatoituksen apuna voi käyttää myös vatupassia linjana, jotta laatoitus etenee suoraan. Laatat painetaan laastiin ja kumivasaralla voi kevyesti kopauttaa laattoja, jotta ne varmasti saavuttavat 100-prosenttisen kiinnityksen. Laattojen leikkaaminen käy kätevästi laattaleikkurin avulla, mutta usein laattoja joutuu muotoilemaan myös kulmahiomakoneeseen kiinnitetyn timanttilaikan avulla. Laatat kannattaa mitoittaa reunoilta vähän ylipitkiksi, tehdään niillä ikään kuin tippanokka. Tässä kohteessa laatat laatoitettiin reunan kanssa tasan, koska päälle kiinnitettiin alumiinilistat, jotka viimeistelevät reunat. Laatoituksen annetaan kuivaa vähintään 2 vuorokautta, ennen kuin päästään saumaushommiin. Ulkolaatoituksissa saumaukseen käytetään klinkkerisaumalaastia ja saumalaasti sekoitetaan aina puhtaaseen veteen koneellisesti. Ja tekeytymisajan jälkeen se sekoitetaan vielä kertaalleen ennen saumaustöihin ryhtymistä. Saumalaasti levitetään saumauskumilastan avulla viistosti painaen saumojen yli. Saumauksen annetaan kuivaa parisenkymmentä minuuttia ennen pesua. Kuivumisaika riippuu aina toki sääolosuhteista. Laatoitus pestään pariin kertaan puhtaalla vedellä ja saumapesusienellä. Pesuveden kuivuttua laatan pintaan muodostuu pölymäinen huntu, joka kiillotetaan vielä kankaan avulla pois. Saumauksen annetaan kuivaa vähintään vuorokausi ennen kuin terassi otetaan käyttöön, jotta saumat varmasti lujittuvat. Laatoitettu terassi on huoltovapaa ja helppohoitoinen vaihtoehto puisille kavereille.